tässä niin tämä osuus mun esitelmästä. Sen pohjaksi on käytetty selvitykset, mitä ollaan tehty hankkeissa, mutta myös ennakkokysely, johon te vastasitte ilmoittautumisen yhteydessä. Melkein joka päivä meiltä kysytään, että mitä tarkoitatte, että mitä tämä vapaaehtoismatkailu on? Niin vapaaehtoismatkailu on vapaaehtoistoiminnan ja matkailun yhdistelmä. Molemmat ytimet tässä vaikuttaa toisiaan tosi vahvasti. Ja varsinkin tämä näkyy matkailijan motiiveissa, koska on kahdenlaiset vapaaehtoismatkailijatkin. Että toiset lähtee matkalle enemmän sen takia, koska ne haluaa tehdä vapaaehtoistyötä jossakin, mutta jotkut lähtee matkalle matkailullisista motiiveista. Et jotkut ajattelee, että haluan auttaa joitakin ihmisiä, jotakin kohdetta, luoda uutta, oppia uutta. Ja sitten toiset ajattelee, että haluan kokea uutta ja haluan aitoja elämyksiä ja haluan olla tällaisessa kohteessa, jossa mun vaikka ystävät ei ole ikinä käy. Ja vaikka toinen puoli aina arvostelee sitä toista puolta, niin ei ole hyviä tai huonoja motiiveja. Motiivit mitä vaan, niin se on, mitä tarjotaan näille vapaaehtoismatkailijoille, joka merkitsee, joka tekee tästä nimenomaan yhdistelmän. Ja on muutama tapa, mihin ollaan tähän asti törmätty, että miten tuota vapaaehtoismatkailua voi järjestää, miten se voi toteutua. Ensimmäinen on näin, että matkailupalvelut, kuten majoitus ja ruokailu, ainakin ne perusasiat, on vapaaehtoistyön vastineena. Eli matkailija tekee vapaaehtoistyötä jossakin kohteessa ja vastineeksi saa näitä palveluita ilmaiseksi. No sitten on toinen skenaario, että matkailupalvelut ovat ostettavana normaalisti ja sitten vapaaehtoistehtävät, niihin pääsee ilmaiseksi ja ne ovat asia erikseen tavallaan. Voidaan sanoa myös, että Metsähallituksen paimenlomat ovat semmoinen esimerkki, että siellä matkailija maksaa majoituksesta, mutta vapaaehtoistehtävät on sitä lisäarvoa, mitä saa tästä vierailusta tietystä paikasta. Ja sitten kolmas skenaario on, että matkailupalvelut ja vapaaehtoistehtävät ovat niin kuin pakettina ja ostettavana niin kuin yhdessä. Ja se on enemmän niin kuin perinteisen matkailun heiniä. Et se menee sitten niin kuin matkan järjestäjien kautta. Mutta mitä yhdistykset ja kylät voi tehdä ja missä ne voi olla mukana, niin on ykkös- ja kakkoskenaario minun mielestä. Teillä on tosi paljon osaamista kylissä, niin kuin yhdistyspohjaista työtä, mitä on vapaaehtoisvoimin tehty. Te osaatte jo tätä niin kuin ydintä esimerkiksi ykkösskenaariossa. Mutta yleensä puuttuu tämä majoitus, että ei jokaisella yhdistyksellä, ei jokaisessa kylässä ole sitä vaikka kylätaloa tai muuta, mitä voi niin kuin majoituskapasiteettina käyttää. Niin silloin pitää jonkun kanssa tehdä yhteistyötä esimerkiksi, jos on samassa kylässä joku matkailutoimija, joka tarjoaa muutenkin sitä majoitusta. Sen kanssa yhteistyössä voi tuottaa tällaista esimerkiksi kakkosskenaariota. Ja sitten pitää myös muistaa, että nämä asiakkaat voivat olla sekä kotimaisia että ulkomaisia. Että oli ennakkokyselyssä sellainenkin kysymys, että mitä jos ei osaa kieliä tai miten hoidetaan niitä kieliasioita, jos kyse on ulkomaalaisista, niin ei välttämättä tarvitse hankkia nimenomaan ulkomaalaisia vapaaehtoismatkailijoita, vaan voi toimia hyvinkin kotimaisten kanssa. Mutta myös pitää muistaa, että kotimainen vapaaehtoinen myös voi olla tällainen, joka ei osaa sitä paikallista kieltä. Ja sitten myös pitää ottaa huomioon, että joskus tästä, että tehdään vapaaehtoistyötä, päätetään ennen matkaa, että suunnitellaan, että mä menen johonkin kohteeseen ja mä teen sitä vapaaehtoistyötä osana matkaa. Mutta joskus myös matkailija voi päättää tehdä sitä silloin, kun matka on jo toteutumassa loman aikana. Halusin myös tosi nopeasti näyttää, että meillä oli Jamkilla opiskelija Anu Pitkänen, joka teki opinnäytetyönsä vapaaehtoismatkailusta ja osana työpajaa hän keräsi tällaisia aktiviteetteja
mitä voi toteuttaa vapaaehtoismatkailuna Keski-Suomessa ja ketkä ne toimijat tai kohteet voi olla, missä tämä toteutuu. Ja kuten näette, monet niistä on semmoisia, mitä voi tehdä kylissä tai kyläyhdistyksen tai muun yhdistyksen toimesta. Että mahdollisuuksia on. Sitä varten me tarvitaan niitä sitoutuneita toimijoita, jotka voivat tarttua niihin. Vapaaehtoismatkan ohjelmaa rakennetaan yhteistyössä eri tahojen kanssa. Ja yleensä on joku välittäjätaho. Ja siitäkin riippuu tosi paljon, että missä muodossa toteutetaan tätä matkaa. Välittäjätaho on myös teidän apuri tässä, että sen kautta tulee tosi paljon niitä työkaluja, miten rakennetaan tätä ohjelmaa. Jos on järjestö välittäjänä, niillä on tosi hiottu prosessi, että miten se menee, että mistä hankitaan niitä vapaaehtoisia, mitä voidaan tarjota tehtävinä, miten järjestetään majoitus ja näin. Mut niillä on selkeät ohjeet, mutta myös vaatimukset, että niiden ehdoilla sitä toimintaa niin kuin toteutetaan. Sitten on myös Euroopan solidaarisuusjoukot. Se on Suomessa opetushallituksen hallinnoimaa tämmöinen rahoitusohjelma, joka on suunnattu nuorille. Eli tulee nuoria vapaaehtoisia kohteisiin. Ja sen tarkoitus ei ole matkailu, vaan sen tarkoitus on mahdollistaa nuorten aktiivisuutta. Ja tavallaan niin kuin silloin, kun valmistelette sen papereita ja näin, niin ei voi sanoa, että joo, mä järjestän tätä, koska mä haluan matkailua omaan kylään. Mutta osittain se on matkailua ja osittain niin kuin ohjelmassa voi olla niitä matkailullisia elementtejä. Niitä vaan ei tämä raho tunnista. Sitten voi tätä ohjelmaa rakentaa myös alustan kautta ja on kansainvälisiä alustoja tosi paljon tuommoisia. Workaway, Woof, Twam, Helpex. Niistä voitte hakea esimerkkejä, että miten ohjelma on järjestetty tai mitä tarjotaan ympäri maailmaa tai Suomessa. Mutta muistakaa, että nämä alustat eivät ota mitään vastuuta siitä, että miten tämä vapaaehtoismatkailutoiminta toteutuu, vaan ne mahdollistavat vuorovaikutuksen teidän ja vapaaehtoisen välissä. Ja silloin ehdoista päätätte te pääosin. Voitte keskustella aika paljon näiden vapaaehtoisten kanssa, että mitenkä tehdään tässä tapauksessa ja näin, mutta toisaalta se vaatii tosi paljon niin kuin aikapanostusta siihen niin kuin hyvään kuvaukseen, että kuvatte omaa toimintaa tosi hyvin ja sitten, että valitsette niitä vapaaehtoisia, jotka ovat juuri oikeat teidän tapauksessa, että niin kuin, ei tule enemmän haittaa kuin hyötyä niistä. Pitää myös huomata, että nykyään Suomessa on valtakunnallisia tai alueellisia alustoja, joiden kautta ilmoitetaan tällaisia vapaaehtoistehtäviä, niin vapaaehtoistyö.fi, toimeksi.fi ja sen osana oleva yhdistystori.fi Keski-Suomessa ovat sellaisia, että niiden kautta voitte näitä vapaaehtoistehtäviä ilmoittaa ja sen kautta tulee yhteydenottoja ja voitte valita niitä vapaaehtoisia. No sitten tämä oli enemmän tämmöinen, joka kuuluu kolmanteen skenaarioon, mutta siis matkan järjestäjän kautta myös voi järjestää tätä vapaaehtoismatkaa. Silloin se on kaupallista toimintaa ja se on lähempänä matkailua. Siellä on selkeät vastuut ja esimerkiksi vakuutukset eivät ole vapaaehtoisia. Ne tulevat vaatimuksina niin kuin tälle yhteistyökuviolle. Mutta silloin niin kuin vapaaehtoisuuskin on matkailupalveluna ja se on hinnoiteltu. Ja ei välttämättä puhuta edes vapaaehtoisuudesta, vaan se on esitelty uudistavana matkailuna tai transformative travel, mä en edes tiedä, että onko suomeksi tällaista käsitettä, mutta se on esitetty eri tavalla, koska se on vähän niin kuin eri arvojen niin kuin törmäystä, jos puhutaan siitä, että osta paikkasi vapaaehtoiseksi. Mutta kyse on samasta toiminnasta kuitenkin, ainakin järjestäjän näkökulmasta. Ja sitten tietysti mahdollisuus on, että järjestetään tätä toimintaa yhteistyössä paikallisten matkailuyritysten kanssa. Ja se voi olla myös matkan aikana tavallaan, jos te laitatte tietoa ajankohtaisista vapaaehtoistehtävistä mökkikansioon, joka on jokaisella mökillä kylässä. Miten kylät ja yhteisöt voivat olla vapaaehtoismatkailussa mukana? Tässä mä olen listannut 4 vaihtoehtoa, mutta voi niitä olla lisääkin.
Ja se riippuu teistä, että jos teillä on idea, niin voitte sen esittää, mutta niin kuin tässä hankkeessa ei ole tullut muita esille. No, ensimmäinen vaihtoehto on, että haetaan vapaaehtoisia ulkopuolelta, ei omasta kylästä, vaan jostakin muualta. Voi olla erilaisia tehtäviä kyllä. Ja haetaan ne itsenäisesti esimerkiksi jonkun alustan tai hankkeen kautta. Mutta toinen vaihtoehto on, että haetaan niitä vapaaehtoisia jo naista, jotka jo lomailee alueella, juuri esimerkiksi mökkikansion kautta. Sitten kolmas vaihtoehto, se on se vaihtoehto, jolloin suunnitellaan matkailutoimijoiden kanssa jo etukäteen, että mitä tarjotaan. Ja voi olla tämmöisiä paketteja, että tulee mökkeilemään ja koe sitä suomalaista maaseutua, vaikka tai keskisuomalaista maaseutua. Sitten nelosvaihtoehto on myös mielenkiintoinen, että joku kyläyhdistys esimerkiksi ottaa koordinoijan roolin ja hakee niitä vapaaehtoisia maailmalta tai Suomesta siis sisään ja jakaa ne eri kohteisiin ja eri tehtäviin sen mukaan, mitä on ajankohtaista kylässä. Ja silloin voidaan osallistaa myös yrityksiä tähän. Yrityksetkin voivat olla kohteina, koska silloin se yleisesti se hyöty, mitä saadaan vapaaehtoismatkailijoista, jakaantuu, niin kuin, se hyöty on niin kuin koko kylälle, vaikka tietty tehtävä on jossakin yrityksessä, niin yleishyödyllisyysehto kyllä täyttyy. Mutta sitten on yleisiä asioita, mitä vapaaehtoismatkailun kannalta kannattaa ottaa huomioon, että minkälaisia asiakkaat ovat, että ne on yleensä nuoria ja on jonkin verran lapsiperheitä ja ylipäätään on ihmisiä, jotka ovat kiinnostuneita aitoudesta ja vastuullisuudesta ja vapaaehtoismatkailija ei ole valmis tekemään täysiä työpäiviä, että sitä pitää miettiä etukäteen, että yleensä 3-6 tuntia on se aika, mitä vapaaehtoistehtävien parissa vietetään ja sitten vierailun kesto riippuu siitä, että mistä vapaaehtoinen tulee, että jos se tulee jostakin toisesta mantereesta, niin tietysti se haluaa viettää vähän pidempää aikaa kohteessa kuin jos se tulee niin kuin naapurikaupungista. No sitten ei voi korostaa liikaa sitä perehdytyksen ja ohjauksen roolia, että se on mitä järjestäjältä vie resursseja ja se on ihan välttämätöntä, että sitä pitää järjestää turvallisuuden takia ja elämyksen kannalta. Majoituksesta ja ruokailusta kyllä puhuttiin, että ne voi järjestää matkailupalveluna tai vapaaehtoistyön vastineena ja voi järjestää myös yhteistyössä, jos omat resurssit ei siihen riitä. Ja vakuutukset, työvarusteet ja tällaiset yksityiskohdat riippuu tosi paljon tapauksista, että missä toimitaan, mitä tehdään, mikä on se toimiala, että sitä ei voi huomioida näin yleisellä tasolla. Ja sitten kieli ja kulttuuri tietysti. Jos ulkomaalaisten kanssa toimii, niin ainakin englantia pitää osata ja muutenkin aina kulttuurierot pitää ottaa huomioon. Mutta taas oli aika pitkä esitelmä. Kiitos huomiosta ja toivottavasti on ollut jotain hyödyllistä teille.